Mä haluun, että meidän bändin nimi on kantaa ottava. Vähän niin kuin mun biisit on kantaa ottava. Miten olisi Apulanta? Apulanta. Vähän niin kuin skeina, mutta apuskeina. Hyvää iltaa. Suomen markka on devalvoitu. Eduskuntatalon edessä oli koolla pitkälti 20 000 työtöntä osoittamassa mieltä. Ei voi olla totta. Mitä näyttää? Mä en todellakaan tiedä. Lautala Antti. Virtaset Toni. Onko sulla vielä bändi? Soitin mä joskus kitaraa. Tarvisin vähän rahaa, että mä saan rumpusakin ostettua. Sä et taida oikein ymmärtää, miten tää maa tällä hetkellä makaa. Tehtaalta sanottiin iso osa porukkaa pois äsken. Tästä on kyllä jäänyt paljasti paitsesta, että olisi tullut Heinolle. Mut se ei enää halunnut jäädä Saloon, kun faija kuoli. Sun faija kuoli. Tarttisin muutaman satasen. Jos sä tulet mulle hommiin, niin mä maksan kyllä. No ei vittu kiinnosta. Mitäs pikkuoravia siellä taapertaa? Mä en ymmärrä tätä poikaa. Mitä me ollaan tehty väärin? Meillä oli sun! Mitä väärin? Mä oon ihan varma, että sä löydät vielä rakkauden. Se tuli sitten devalvaatio. Tää luotot olisi pitänyt suojata. Se olisi ollut hyvä ratkaisu. Korot kaatuu niskaan. Enkä mä tiedä, mistä mä revin perheelle ruokaa pöytään. Ainahan sä koet on täyttää. Ei sen pajallakaan varmaan ollut ja helppoa sen firmansa kanssa. Onko sul ikävä sun isää? Mä luulen, että mulla on hyvä bändi, mutta tää näkyy teille pelkkää vitu viidettä! Se vaan poistus mun elämästä ja mun tarvis nähdä sitä enää koskaan. Ilona, odota! Se Temosen poika, se tietää pelkkiä ongelmia. Joo. Maksetaanko mukaan noin huonon musiikin soittamisesta palkka? Mun ei tarvi mennä mihinkään hikiselle tehtaalle hommiin. Mistä lähtien Heinolasta rokkitähtiä on tullut? Mitä me puhuttiin siitä äänensääntelystä? Meillä olisi oikeasti mahdollisuus vaikuttaa tähän mätään yhteiskuntaan tällaisissa vitun haastatteluissa! Sipe, se on mun vika, että faija kuoli. Reetta on saanut sinä kohtauksen. Simo, huolehdi se kohta! Jos te olette jatkaa täällä linjalla, jatkakaa! Vittu, jatkakaa vaan! Sun takia, Temonen, meillä ei ole enää bändiä. Mulla ei ole kalliita vaatteita eikä hienoa autoa. Onks tää sun mielestä Apulantaa? Eikö se sit mukaan ole? No ei vittu todellakaan ole.